Mä tulin PDOlle vuonna 2020 tammikuussa, menin tilintarkastukseen. Mä luulin, että oikeellisuuden valvonta on se unelmaduuni, mutta siellä tosi nopeasti huomasin, että mä oon kiinnostunut oikeastaan erityiskysymyksistä ja niihin vaikeampiin substanssiasioihin koko ajan jumiin aika sulavasti sitten pääsi siirtymään siis neuvonantopalveluihin, jossa niitä ratkotaan. Ja ura aukesi tosi nopeasti PDOlla, sai paljon vastuuta, erinäköisiä tehtäviä ja sitten sitä liiketoiminnan kehittämisvastuuta ja sitten sain vetovastuun koko liiketoiminnasta melko pian siinä 21 keväällä eli vuodessa ja nyt on sitä muutama vuosi tehty. Mun mielestä PDO erottuu siis sillä, että me ollaan ainoa eurooppalainen, se näkyy siinä kaikista eniten, että hierarkia on tosi matala. Mä pystyn menemään toimitusjohtajan kopille ja kertoa asioita. Se näkyy asiakaskohtaamisissa, ihan vaan siinä kulttuurissa, että miten me toimitaan ja operoidaan